kädessä on puolukka rahkaa. Tai minä tiedän. Kyllä on hyvä. Se. Joo. Siinä vähän otin välipalaa, joo. Välipalaa, joo. Joo, samassa yhteydessä nyt tässä haluan terveisiä laittaa herra Snellmanille tuonne Pietarsaareen. Järkyttävä tuo sinun makkarapakettis, meitvustipaketti. Sen aukaiseminen on meikäläiselle ihan ylipääsemätön juttu. Mutta onneksi on joku on keksinyt sakset. No, tämä kritiikki, niin älä loukkaannut tästä, etä. Tämä pätee kaikkiin muidenkin pakkausvalmistajien ja tuotteiden kohdalla, minun kohdallani. Joo. Niitä ei meikäläinen aua muuta kuin kirveillä. Onneksi oli joku keksinyt sakset. Joo. Kun täytyy vähän ottaa semmoista suolapalloa tuossa, niin minä söin metvustin siivuja. Sitten kun sain sen pakkauksen auki. Joo. Ja sitten päivällä etty arvoa. Juman kautta. Putus tuo kahvi purkki käsistä. Ja jokainen varmaan ymmärtää, että niin kahvi jauhot levis pitkin tuohon lattialle. Oi jumalauta. Ei muuta kuin sitten komerulle suunnistamaan ja rullaamaan tällä härpäkkeellä tuonne ja ottaa rikka lapio ja harja. Joo. Suoraan sanottuna kyllä minä kielillä puhun vähän aikaa. Mutta antakoon Herra sen anteeksi. Joo. Siitä olisi monet kahvit voinut keittää jauhoista, mutta se nyt on, ne on. Oi, oi. Aina sattuu, kun tapahtuu. Ja kun oikein usein sattuu, niin sehän se vasta sattuu. Joo. Kello on 16. Joo. Olox kävi, kun minä eilen vähän soitti. Niin minä annoin toimeksi annon. Niin soi 3 rullaa noita
Mitä ne on? Mustia muovipusseja, jätesäkki. Saa hoitajat mättää sinne sitten noita, kun en muistanut viime, niin eikö tämä maanantain tilaukseen laittaa, mutta nyt minä, niitä on nyt se 3 rullaa, niin mitä niitä on yhteensä kappalemäärä, niin onko niitä 75 kappaletta? Kyllä nyt muutama roska sinne saadaan, eikö niin? Joo. Kyllä, niin se vaan ruppee ilta pimeinen. Se on täyden kuu aikaa vissi. Kohta ruppee hummeti sassaroimaan, kun on täyden kuu aika. Joo. Partakin on ajettu ja kulmakarvat on ajettu. Tukkapää pitäisi kyllä kyllä kyniä, mutta kun ei minun resursseilla niitä käytetä tuota konetta. Joo. Kyllä se on kanssa aikaa, kun minä sitten vielä itse ajoin tuon kuningaspultin. Oi, hyvää tavaa tuo. Niin se on sillä lailla, että 45 minuuttia vähintään mennä tukan leikkuussa. Taas mennä jopa yli tunti. Joo. Kyllä. Minä tuijotan tuota kiveä tuossa lampun alustalla. Joo, se on siinä on semmoisia hahmoja näkyy. Joo. Aika veijari se on tuokin kivi. Luonto tehnyt tuommoisen siellä Henget puhuu minulle ja kiven lähettäjälle. Terveisiä hänelle ja hyvää viikonloppua sinulle. Joo. Kyllä. Joo. Päästetäänkö tuohon 10 minuuttiin, niin Joo. Jamp. Pitäisikö tuonne taustalle soittamaan tuo jamppa sitten tuonne taustalle, joo. Kuulusko se täällä? Pistetään tuosta jamppa soimaan. Joo. Kyllä. Alahan mennä. Tiesi, kielen imään tahtoisin.
Jopa joo. Siinä oli Jampan biisi. Joo. Tämmöistä oli perjantai-illan huumaa tänä päivänä. Joo, pistetään poikki.